Arvoisa presidenttiehdokas, valtiotieteen tohtori Paavo Väyrynen, kunnia puheenjohtajamme ja Vuokko. On ilo nähdä teidät täällä tänään ja samoin näin iso joukko teitä, jotka olette näistä presidentinvaaleista ja nimenomaan Paavo Väyrysen kannalla tulleet tähän tilaisuuteen. Mä oon saanut tässä tämän kampanjan aikana uuden roolin, eli olen toiminut lämpärinä useammassakin tilaisuudessa ja mukavaa se on ollut nimenomaan toimia tämän ehdokkaan lämpärinä. Tämä on todellakin se 20. vaalijuhla ja kohtuullisen hyvin ollaan nyt, kun on kokemusta ja 19 vaalitilaisuudesta osattu arvioida tämä tuolien määrä, mutta on sitten kuitenkin upeaa, että aina pikkusen alakanttiin sitten se arvioidaan. Se kertoo siitä innostuksesta ja kannustuksesta, joka Paavo Väyrysen ympärillä näissä vaaleissa on. Tänään on todellakin presidentinvaalien ensimmäisen kierroksen viimeinen kampanjapäivä. Olen erittäin ylpeä ehdokkaastamme, joka on kiertänyt ympäri Suomea, tavannut kymmeniä tuhansia ihmisiä ja vakuuttanut vastauksillaan vaalitenteissä ja lehtien palstoilla. Yhtä ylpeä olen teistä kaikista kampanjassa mukana olleista. Vaalislogan Koko kansan Paavo ei ole jäänyt sanahelinäksi. Ihmiset joka puolella Suomea yli puoluerajojen ovat tehneet ahkerasti työtä Paavo Väyrysen valinnan puolesta. Presidentinvaalien viimeisimmät mielipidemittaukset osoittavat, että kovalla työllä, yhteen hiileen puhaltamisella ja uskolla omaan asiaan kaikki on mahdollista. Menestymme, kun keskitymme omaan linjaamme ja tekemiseemme. Ja olemme jo tähän mennessä yhdessä tehneet sen, mille niin moni hymähteli muutama kuukausi sitten. Paavo on nyt vahvasti kiinni paikasta toiselle kierrokselle. Ja kun Paavon kampanja jatkuu ensi maanantaina, kaikki on sen jälkeen mahdollista. Presidentinvaalien toisella kierroksella asetelma on täysin erilainen kuin ensimmäisellä kierroksella, ja sinne me aiomme yhdessä mennä. Hyvät ystävät, uskon, että moni teistä on saanut näiden vaalien aikana vastata tuttuun kysymykseen, miksi juuri numero 4? Miksi juuri ehdokkaista tämä meidän Paavomme? Miksi Paavo Väyrysestä tulisi maallemme oivallinen tasavallan presidentti? Tähän kysymykseen ainakin minun on ollut helppo vastata. Perusteita on lukuisia, mutta nostan esille kaksi keskeistä kokonaisuutta. Ensinnäkin ehdokkaamme erittäin vahvan osaamisen ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Toiseksi koko Suomen puolustamisen. Me tarvitsemme presidentin, joka puolustaa itsenäisyyttämme niissä pöydissä, jossa meitä suomalaisia koskevia päätöksiä tehdään. Suomea ei saa hivuttaa NATOon suoraan tai eurooppalaisen yhteistyön kautta vastoin suomalaisten tahtoa. Maamme pitkänä ulkopoliittisena linjana on ollut pysyttäytyminen kansainvälisten konfliktien ulkopuolella. Suomen kaltaisen pienen maan jatkuvana tavoitteena on luoda vakautta ympäristöönsä. Tämän linjan takuumieheksi Paavo Väyrynen sopii parhaiten. Ja pääministerinä toimineena tiedän, kuinka arvokas asia on, että tasavallan presidentillä on ulko- ja turvallisuuspolitiikan osaaminen hanskassa. Ja Paavollahan se on. Presidentin vaikutusmahdollisuudet ovat kansainvälisillä areenoilla hyvät, jos tilaisuudet vain osaa hyödyntää. Presidentti voi ja hänen pitää edistää suomalaisten yritysten vientiä, talouden kehitystä ja työllisyyttä omassa roolissaan. Ja myös tästä työstä Paavolla on pitkää kokemusta viimeksi ulkomaankauppaministerin tehtävässä. Lisäksi Paavo Väyrynen on koko poliittisen uransa ajan paneutunut koko ihmiskuntaa koskeviin kysymyksiin, jotka liittyvät kestävään kehitykseen, ympäristöön, ihmisoikeuksiin ja sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen. Tarvitsemme presidentin, jolla on kokemusta, näkemystä ja osaamisesta
osaamista, ja Paavo Väyrysellä on kaikkia näitä 5 vuosikymmeneltä. Hyvät kuulijat, usealla vuosikymmenellä Paavo on myös puolustanut koko Suomea. Me tarvitsemme presidentin, joka kantaa huolta koko Suomesta ja kaikista suomalaisista. Eriarvoistava ja kaikin puolin kestämätön keskittämispolitiikka on pysäytettävä. Ja myös tasavallan presidentillä on mahdollisuuksia ohjata arvovallallaan kansalaiskeskustelua ja nostaa esille suomalaisen yhteiskunnan epäkohtia. Paavo Väyrynen on kantanut huolta siitä, että sinipunahallituksen ajama kuntauudistus johtaisi todellisuudelle vieraaseen ja palveluiden saatavuuden kannalta huonon lopputulokseen. Lähidemokratialle, ihmisten vaikuttamismahdollisuuksille samalla haluttaisiin hallituksen puolesta sanoa ei. Hallitus ei halua kuunnella asiantuntijoiden tai kuntien asukkaiden ja kuntapäättäjien näkemyksiä, ja olen Paavon kanssa tästä kritiikistä samaa mieltä. Yhteiskuntamme ongelmia ei ratkaista keskittämällä ja uusia kuntarajoja ylhäältä päin piirtelemällä. Hyvät ystävät, huomisen vaalivalvojaisissa meillä on mahdollisuus todelliseen juhlaan. Nyt on vielä aikaa kannustaa ystäviä ja tuttavia Paavon taakse. Ja lähetetään tänään täältä Finlandia-talolta sellainen viesti, joka kiirii aina Hangosta Utsjoelle saakka. Tasavallan presidentin valitsee Suomen kansa, eivät gallupit, ja tilanne on nyt sillä tavalla kutkuttava, että jokaisella äänellä on todellakin aidosti merkitystä. Vain äänestämällä voi vaikuttaa siihen, että toisella kierroksella on mistä valita, ja mehän haluamme, että siellä on mistä valita, ja Paavo Väyrynen etenee sinne, ja sen jälkeen kaikki on mahdollista. Näillä ajatuksilla, hyvät ystävät, toivotan teille kaikille antoisaa vaalijuhlaa. Olette lämpimästi tervetulleita.